No niin, terve, tässä Janne Hölttäni. Olemme olleet tänään täällä Timon kanssa Mäkimatissa kohtaamassa ihmisiä, jakamassa kahvia ja karkkeja ja esitteitä ja keskustelemassa. Ja kristillisdemokraatteina niin meillä on Jyväskylässä tavoitteena se, että lapsiperheitä tuetaan, perheiden Jyväskylä, että perheillä on hyvä olla. Ja niin kuin tässäkin on tämä Mäkimatin perhepuisto, niin näitä pitää ja niitä pitää olla hyvässä kunnossa. Niin tärkeää, että on riittävästi päiväkodeissa hoitajia näin. Samoin pyritään edistämään elinvoimaista Jyväskylää, että on elinkeinopolitiikka sellaista, että tällä yritykset voivat hyvin ja kasvavat ja voivat työllistää ihmisiä. Myöskin me pyritään kulttuuria ja hyvinvointia edistämään ja mun mielestä se on tärkeää, että kaupunki tukee mahdollisuuksien mukaan järjestöjä tässä kaupungissa, että järjestöt pystyy tarjoamaan myöskin tämmöisiä työpaikkoja ja harjoittelupaikkoja nuorille. Ja esimerkiksi Cafe Akapen työ on tärkeää ja urheiluseurat tekee tärkeää työtä. Tällaisia asioita me kristillisdemokraatteina edistetään ja tietenkin meillä on tämä